Haluatko luoda videon pyöräilyreitistä ilman, että kuvaat sitä? Tämä on mahdollista, jos se sun reitis löytyy Google Street Viewsta. Eli homma toimii siten, että lataat GPX:n jäljen siitä sun reitistä tämmöiseen palveluun kuin streetvarp.com, joka hyödyntää sitten Google Street Viewn tämmöistä static API-rajapintaa, eli hakee käytännössä freimejä, kuvia sieltä Googlen pilvipalvelusta ja tekee niistä video. Tämä periaatteessa tämä rajapinnan käyttö on maksullista, jonka takia tämä palvelu edellyttää, että sulla on käyttäjätunnus Google Cloudiin ja sä oot antanut sinne maksutietos. Mutta 10 000 API-rajapintakutsua kuukaudessa on niin kuin kaikille Google-käyttäjille, jos sulla Googlen tunnukset on, niin maksuttomia. Eli periaatteessa tämmöisen videon sä pystyt luomaan kyllä ilman, että siitä mitään maksua tulee, mutta tunnukset sun täytyy tehdä ja maksutiedot antaa. Koska sieltä sä saat sitten tämmöisen API-avaimen, API-kiin, jonka avulla sä pystyt sitten teetämään tämän työn tällä StreetVarp-palvelulla, jotta se menee sun kontolle, ehkä sitten tämän palvelun tarjoajan kontolle. Homma kestää muutaman minuutin, jonka jälkeen sitten video on valmis ja siitä tulee myöskin semmoinen karttapohjanäyttö ja korkeuskäyrät sun muut, jotka nyt tietysti näkee kaikista muistakin palveluista, joissa GPS-jälkiä käpistellään. Tässä oli esimerkkinä tuommoinen 50 lenkki, josta ei löytynyt koko matkalta Google Street View-kuvaa ja silloin se vaan hyppää sitten taas semmoiseen kohtaan, missä sitä kuvaa löytyy. Eli tämä pitää huomioida, on niin kuin rajoite ja täytyy kyllä sanoa, että kun mä tätä kokeilin, niin vähän oli pettymys tämä videokuvan laatu. Se on aika huonotasoinen niin kuin tekniseltä laadultaan, mutta yhtä kaikki tämmöisen videon pystyy tekemään käymättä itse siellä paikan päällä.